Oikein kylmä tiistai aamu. 25 on pakkasta. Hyi kaikki. Tuohonko meinaa? Jäkäälle. On ollut kuivia aamuja. Maanantai aamuna oli mitä sitä? 18 astetta, 19 astetta. Joo. Tätähän on piru kapulo tähän hävinnyt melko hyvästi. Ei se tuo kanki jäi mulla taas niin huonoa asentoa, kun kuuluu läkättävän tuu. Sermi, jaa, eihän ne ottanutkaan täältä havuja ollenkaan. Minä luulin, että ne on ajanut kilipaa niitä täältä pois, vai ei tätä ole. Oh, tämä, oi saatana, on se liukas näkyy vielä hittosta, kun menee tuota renkkaan jälkeen myy. Tämä on se, niin on, kuvasto varmaan näkyy, niin se keola eilä persemäki paikka. Eli tuonne on. Oho, tuli sitä vähän liian lujasti tuota. Ajettu. Ei kääntynyt yhdellä kertaa. Ei kääntynyt yhdellä kerralla, joo. Totta se sen verran pitää tuossa. Kummalle puolellehan se on turvallisinta ai. Taitaa tällä puolella enempi olla pito. Aivan vaan on vielä hiekkaa rattaa on. Laitetaanpa miten, milloin se on niin sillä kohdalla, että se on. Nyt. Aivan vaan käsijarroa vielä alas, pannaan tuota alas kun päälle. Antaa vieterien laskeutua. Vähän tämä tuntuu tässä melko lailla piattaa. Piattaa katse, kun on kaikki jarrut päällä. Hyi kauheeta lähtee lämmittelemään nosturi. Miten tuo kahvinkeitini on väärässä asennossa? Kaikki on väärässä asennossa. Tuli eilettäin niin katkerasti taas jääkiekossa takkiin, että tuota, menee kaikki päin takapuolta. Kuuetta erää pelasivat, 8 ja mitä se oli, ne hävisivät. Sehän meni. Mitä se oli ollut 11 aikaa ennen kuin se loppuisi koko peli. Joo, vaan se on sitä. Seuraava matsi on pakkovoito ees. Jos mieli, tai itse asiassa 4 seuraavaa peliä, kun se oli jo 3. peli ja 3-0 ollaan häviöllä ottelusarjassa.
on niinku pikkuisen pakko voittaa. Joo. No semmosta se on. Niin on tukkia vissiin ottaneet tältä aamulla. Oho, panna vaan kakkosen. Noin. Noin ikkästä. Pitääkö panna tuo takki vähän pienemmälle. Kuille on pitää. Kuille on pitävä tämähän keli. Se paljon tietenkään hiekka aatattu. Oi. On nihkeät on liikki. Vielä kageetsupä. Fiikaa! Meinaa varkut ja verkkaritakki päällä olla vähän viin. Meneekö on nahkean kuulla? Yhtä on kankea kuin kuljettajakin näin aamusta. Pannaanpa siihen automaatti päälle vähäksi akka. Saapi siinä pyöriä. Pyöriä vähän sen, minä sillä välin tajan laittaa tuohon akkunatelineeseen tämä kameran värkin pitkästä aikaa. On se näkkiä, näkki olevan lasinpyyhkiäkin kuvassa. On komia, on kyllä niinku taivassa ja muut, mutta tota. Tuo peevelin pakkani on vaan liikaa. Joo, sehän meillä tuota alkaa niinku grande finaale ton. Ton tuo jäätien suhteen. Nyt on tiistaipäivä ja kuulostaa, että keskiviikkona tulee lastariaato sinne, että ryhmäkuljetusporukka rykäisemään suurimman osan pois sieltä. Sittenhän ne varmaan pitää torstaa aamuna niin jollain mennä siivoamaan sinne. Joo, niin lähtee tällä täksi päiväksi sinne ajelemaan. Tähän siellä oltiin kaksi autoa. Ja aina tuli yksi kolmas auto käymään iltapäivällä sillä pari reissua. Ja ajaa ne illalla siltä. Illalla kansi. Nää kävi eilen taas niitä kolme reissua, kävin niitä 3-metrisiä pikkutukkia kävin viemässä. Sitten havukuitukuorman vielä. Päätteeksi siihen. Nämä ne on aina riittisiä hetkiä nämä. Vajeessa kääntää sivuuttaa, että lähteekö se. No,
mikä turreikko siihen? No ei tuu. Ei tuu mitään. Siinä on joku 2-metrinen nysä on päähän. Lähti just sen näköinen kourallinen niin ensimmäistä kertaa käyttäis tuota peräasenteesta hydraalikuormaihin. Edelliseen videoon, niin sinne oli taas uis. Löysi ja ottaa tuolta. Edelliseen videoon oli tuota joku mielensä pahoittanut, kun tuota vertasin Scaniaan tätä Mersun vaihelaatikkoa, niin siinähän tuli taas pikku avautuminen ilmeisesti. Miten se kirjoitti kas? Se, minun mielestä se on aikaisemmin niin, jotta tämä tuosta vaihelaatikkohommasta, niin kun minä selvitin sitä, että kun Scaniassa herkemmin ottaa kierroksia, että saapi renkaat niin kuin pyörimään niin kuin myötämäessä ja että hipaset vaan polokimeen ja muuta, niin kun tässä kun se reagoi hittaasti sen, niin siitä alettiin natisemaan, että se piti viettämään auto tuota, sille, joka se on mulle antanut ja joka osaa käyttää tätä vaihelaatikkoa. Ja mulla ehtiä semmonen tuota talo, missä saapi ajaa Scaniaa. Nythän ei ole niin missään nimessä siitä kiinni, että tuota, siis haluan ajaa Scanialla, mutta nyt ei ole tuota, nyt ei ole mitään muuta, tai siitä nyt ei ole kyse mistään muusta kuin vertaamisesta vain, koska kun minä olen viimeksi ajanut Scanialla, niin se on helpoin verrata siihen, mitä samassa tilanteessa on siis Scanialla tehnyt. Vaikka se mulla alkaa johon, niin Volvoon tai Ivecoon tai Daffiin tai Sissuun tai tämmöseen vertaamaan mittaan, kun tuota Scania on viimeisimmillaan ajanut samanlaisessa tilanteessa. Helpompia mulla siihen ja semmoseen on verrata vastaavia tilanteita. Ja kun se on hias tuo laatikko, niin se on hias se laatikko. Sille ei voi vaan mitään ja sitten se ei reagoi kaasun nopeasti. Niin se nyt oli vaan vertaus se Scania siihen. Pystyssä tämä kossa. Onneksi siellä on 99% niistä kommenteista aina semmoisia, jotka on niinku tää on niinku rakentavaa sävyisiä, että niin kannattaa niinku alkaa keskustelemaan, kun tuommoisiin nyt ei kannata alkaa keskustelemaan, missä ei niinku, missä niinku mennään ihan täysin niinku
sivusuu asiasta. Ja ne, jos ei millään lailla niin rakentavaa keskustelua, niin se on sama kuin niitä ei ala kirjoittamaan sinne, kun ne päättyy sitten Banaanisaarille semmoset kommentoijat, ja siellä kahtakaa niitä aikaisempia videoita, että siellä on näistä kommentointihommista, niin, ja siellä on selvät säännöt on olemassa, pitää ainakin olla päällä se sääntöhomma. Ne tyhjä natina pitää jättää pois. Oho. Nyt ei hirmu tällinkejä tehdä, kun nostellaan vaan kyytti. No ei niitä kyllä muutenkaan ole tullut tehtyä. Niin. Viime aikana näyttelykuormia. Siitä ei nimittäin saa erillistä maksua siitä näpertelystä. On siinä nyt. On siinä nyt. On mitä on. Panna täydellä vauhdilla liikenteessä. Kylmä öljy toisella puolella mänttä. Siellä jos sattuu pohjoisemmassa, niin 28 on pakkasta näkki.
sirjelenä maton. Täällä kans on holoutta. Tähän minä olen muistanut, kun lakkaas vaakaalle kylmän kankkea oli tässä. Oi. Kylmän kankkea kuljetta. No. Oikaa. Se ei ollutkaan niin pitkä. Tukki, kun tyvipölökkä. Semmosta. Kolmostolopasta niin meni piru eilettäin nostokoukkuun. Poikki tase meni sakkeliin läpi siitä. Silin mukasta. Mä en muistanut eilen alkaa laittamasta, kun hallille tuli. Tarttu piru kiinni tuonne, niin vähän liian vauhdilla veji yli tuota kettinkiä, niin sehän piru tarttu kiinni, niin se rasahti poikki. Onneksi meni niin sievästi, että se... Minä en tiedä, onkaan meillä, ei mahaa niitä Extin koukkuja olla yhtä tuolla tallilla. Hätävaralla niin korjata se. Laittaa siihen sitä miksi sitä sanotaan sitä metalli sitä nauhaa, missä on niitä reikkiä, miksi niitä se millä pannaan ilmastointi noita putkia kiinni tuon. Semmosen laittaa siihen ympärille taivuttaa ja pikku pienillä ruuveilla ruuvaa sen kiinni siihen. Menee. Ohi, minkälainen. Rytöläjää tulisi. Se on ollut kurkku. Eilettä tuli niin kurkkukipiäksi ollut semmoinen. En minä palelluttiko sitä aamulla itsensä. On niin pirun kuiva toiselta puolen kippää tuolta. Että se on joku lentsu tuossa. Mä en tää ainakaan illalla vielä kuumetta nostanut, eikä ollut sen kummemmin sairas olo. Se on tietenkin näitä, kun vähissä kamppeissa taas lähtee aamulla. Toppakamppeet, kun veät päälle, niin ne on iltapäivällä niin pallit niin vaahossa, että tympäsee istua. Annaanpa siitä yksi numero puutun. On niin pirun huono jo leema ja osassa näistä.
Oho. Olisiko niin hyvä tuuri, että tähän jääs vielä joku 2,5 nippua suunnilleen. Meillä on tuolla muutamalla parkkiksella os. Mitä siinä on? 0,5 nippua, kun siinä on reilun lanssin periä tuolta. Tää tuli sopivasti täys poka. No ei se kyllä kaakana, tänne saattaa kyllä täyskin kurma jää häviin. No. Miksi se kun minä aikaisemmin yritin? Ei se ollut, kun siinä oli vain jotta. Mitä? Jotta onko ne jäässä? Jees. Tämä nippu kyyti, mutta tämä on melkein läkeiralli hakemassa laakkaan niin kuivamaan kurkkua, että lähdet kohta ään. No, miksi se kääntyy tuotu? Tänään piti tulla niiden paitoja, se oli 26. päivä oli tuota toimituspäivä niille huppareille, mitä minä tilasin. Muutamiin niin saapi laittaa se ensi töksi. Janne pitää käydä se, minä en pyhän aikana muistanut käydä Motonetista hakemassa tuota lahjakorttia. Kahto kerkeekö loppuviikosta käymään. Suopisen tuota se 3 000 arvontapaketin kuiten. Liikenteessä. Onko melkein samalla nyt jo heti muisti aikana muuten, niin siinä oli ja laittakaa kysymyksiä, jotka ei tiedä puuautosta ja haluaa tietää puuautojen näistä, että miten tässä toimii kaikki systeemit, niin minä yritän näyttää, jos vaan pystyy ja on semmoisia ominaisuuksia tässä vehkeessä, niin että pystyy näyttämään niitä, niin minä näytän nyt, minä käytän sitä pastillietusta, niin minäpä näytän noin ilmakiristimien toiminnan, kunhan minä saan tuonne valmiiksi tämän nipun. No, nyt sillä on joku oksa välissä, niin se jää vittu keinenkö nöyttämään tuo. Niin kyllä poikki. No. Että miten se toimii ja sitten ennenkö se niin paljon? No, minäpä näytän pienemmällä kohdallisella, kun sinne tuli tuota tai ennenkö kirjoitin minä sinne, mutta tuota tästä kun tasataan näitä puita, niin. Zoomaako se niin paljon lähelle tuohon koko meidän? Niin näyttää hiastuksena, niin se ei tarvitse kuin ihan pikkusen vain, no nyt käytin liikaa, mutta se ei tarvitse käyttää kuin ihan kuin lähelle, no minäpä laitan tuohon.
Kun tasataan kourallista, varsinkin mitä täyvempi kourallinen, niin sen vähempi käyttää aavi. Niin se ei tarvitse ihan, se on vain tuommoinen liike, kun tasataan niin isoa kourallista. Ja se juuri liikahtaa nuo leuat. Ei sitä tarvitse sen enempää aukaista tuota kouraa, kun tasataan. Noin. Se on semmonen ihan niin oikeastaan niin nopeasti kuin sormilla tuossa kerkeä noita liipasimia vaan painaa, niin se riittää. Sen isompi liike se ei oo. Tänä kautta mulla tuo yksi kettinkin yli, niin on helpompi näyttäminen. Musta näkyykö se nyt tuolla. Oi piru, tuolla oli joku pätkä tuolla. Takalaijassa nippu, otetaanpa se pois, että se ei ainakaan tipu kyytistä. No. On niin omituisessa asennossa. Melko hittaasti liikennöipi tämä hytti. Kameran matka. Annapa tuo. Suottakaa, että minä selvittämään alan, jos ei kamera on matkassa. Niin, sehän on paineilmatoiminen tämä. No nyt on kiinni nuo. Ja tuolla on hanaamilla se aukasta. Venttiili, semmonen. Miksi sitä sanotaan pikaapostoventtiiliksi. Ja tuollahan on sylinteri sitten. Niin minä pangamäen. Näkyykö se siitä? Elikkä minähän täältä löysään. Nyt se on kiristys on päällä. Ja nytkö se suhahtaa, niin sehän työntää tuossa. Näitä on erilaisia, niitä on semmoisen jarrukellolla olevia ja missä on vipuvarsi homma, se on vähän vaikeampi tässä nyt alkaa sillä selvittämään, mutta tässä on kuitenkin yhdellä sylinterillä kiristää per nipu tässä kärryssä, eli tässä on kaksi tämmöistä issoa pitkällä iskulla olevaa ilmasylinteriä ja yksi kettinkin on tässä, se vaan kiertää vapaasti tästä läpi, eli näitä pystyy vetämään täältä ulos miten haluaa, niin se aina kiristää samalla. Siitä lähti vetämään ja sieltä lähtee vetämään. Meillähän ei ole sitä vaatimusta, että pitää olla tietty kiristysvoima. Ne ei vaaji onneksi sitä täällä. Tuossa saattaa olla, että sen yltää tuota nostamaan yli tuosta, kun urkki on. Ja siinä on se toinen sylinteri. Elikkä se on nyt, no nyt on niinku auki asennus. Elikkä on pois päältä. Tämä on kyllä. Voipi sanoa niin semmosia, missä vaijerit on, niin tuo voipi sanoa, että tuo on ikuinen systeemi tuo. Ne on niin vankat nuo. Niin nuo sylinterithän voi tietenkin alkaa vuotamaan. Varsinkin nuo, kun ne on
pitkiä varsia nämä, ja jos ne jääpi tänne jääpi pois päältä nämä kiristeet, että ne on varret ulkona, niin ne saattaa olla, että ne hakkaa tästä nämä turpatiivisteet. Rikki ne alkaa suhisemaan, mutta tuota... Semmonen on se kiristyssysteemi. Ja tässähän autossahan on kans kettingillä. Kettingillä, mutta sillä on panko sisässä on sylinteri tuo. Se menee sisälle, panko sisälle tuosta. Tuo kettingiä siinä on. Millä se löysää. Nämä tolopat on, niin nämä on suunniteltu, nämä S10i:t. Nämä on suunniteltu siihen, että ne niiden pitäisi täyttää ne, mitkä vaaditaan Suomessa ne kiristysvaatimukset. Mä panon tuosta. Työvalot joutuu varmaan sammuttaa. Saatiin muuten uudet työkamppet. Helly Hansen. Sitten on semmonen melkein koko keltainen takki. Mitä mulla oli tässä? Niin se ei ollut muuta kuin tuo pastillihakuhomma. Voi kauheata, kun komia arjon päässä. Ei nämä pakkasaamut niin tota likimaakkaan niin ketuta niin paljonkaan. Kunnon pakkas kunnon aurinkopaasta. Ja sitten se jarrukella homma niin no joo, Kesselillä taisi muuten olla. Nyt ihan jossain viimeisimmissä videoissa niin taisi olla tuota mikähän se oli sen video, missä se... No joku niitä uudempia videoita, ei oo montaa videoa aikaan. Siinä esitteli sen jarrukellotoimisen. Mulla ei oo, mutta meillä ei. Tää on niitä noissa muissa vehkeissä on, mutta... Tässä ei oo niitä jarrukello. Kiristi. Ehkä siinä on vaan tavallinen jarrukello, missä on vipuvarasi ja sitten on päässä se rissa ja... Rissa, minkä kautta kiertää sitten tuon vaijeriin. Oho, hieman leuvat ravoo. Kuin pitkälle se tuon kuusen kännykkänä jäi tuo? Se tulee se toinen kuusen känkkäneltä. Matka. No. Tää loppuu mulla tuo pino. Pinoloinen loppu.
mä antaa, että jos siinä on liikaa, niin jätetään nosturiin pohja. Nosturi pois, ei se sen kummempi oo. Oli kyllä pirun tympää lastata tämmöisessä mäjeissä. Tuntuu, että koura on aina niin väärässä asennossa. Pitkiä puita reunaa. Pitkä tuo yksikö. Noin pystyyn nousee tuon. No menee sinne reunaan, kun kerran haluat olla. Mahtaa toi jytikkä joutua takaisin tonne pintaan. Oi oi oi. Liian järeä.
Niin järeä tapaus. Noin. Suomi ollu. Siihen jäi 1,5 nippua. Ja tuolla on nippu, kunhan sillä oli tuolla alhaalla. No sillähän se jää, joo. Kyllä sittenhän tulee taas kuorma, kun ottaa sieltä parkkikselta ne kapulot matkaan. Onko nuo irrallaan tuolta, että ne ei tuota ei on niin paksusti puuta päällä, että en ala repi. Voi kauhistuksen kanahäkki, missä se koura? Nyt se tuli sen verran varjatu. Puomi teki varjaa. Työvalot varmaan joutaa sammua. Sioskentelemaan. Pysyykö tässä tolopillään, kun pönöttää tämä aato. Ihme asennus. Nyt tänne oli ne kiristäjät auki. Joo. Täällä on ketingit. Ei oikeastaan niinkään miten. Siitä yli tolopan. Yli tolopan. No. Siellä joku oksa hankasi. Niin. Elikkä näitä vain. Suunnalleen niin yhtä paljon vettä ulospäin. Niin ne tulee sillä, että niihin tulee niin sama iskun pittu näihin kettinkeihin. Sehän tulee suunnilleen samaa tietenkin, kun se laittaa samalle tuota silmän korkeudelle suunnilleen. Siinä ei hirveitä eroja tule. Siitä, että kun pannaan kiristimet päälle. Niin. Siihen ne jää sille korkeudelle, mihin minä ne laitan. Tuo on kyllä hyvä systeemi tuo. Minä en tiedä mikä tuo on tuon. Onko tuo paraattorin oma? Niitähän on monellakin on näitä systeemeitä, mutta kun niillä on täällä, niin niillä on omia nimiä noilla kiristinjärjestelmillä. Se joka on joskus maailman aikaan keksinyt, niin se on sen nimi. En muista niitä nimiä, mutta ja näissä on sitten erilliset tietenkin sylinterit, kun ne on erillään noita lopat. No niin, lähdetään mä nyt tuota teseittämään, että miten se käypi nyt. Tuleeko se yhtä livakasti alas? Aurinko kyllä loistaa mahtavasti silmiin. Upeasti ja mahtavasti. No, katsoppa. Yeah.
Otoppa nyt perkeleen rätisi. Tuli jo niin kauhea painotin. Niin semmoisessa asennossa tuo se saattaa 3 tonnia yhtäkkiä laskea alaspäin tuo, kun se lopettaa tämän heiluttamisen ja keikuttamisen. Katoa, kun meinaa suta. Puut loppu ja tie paraan, niin ja se on aina. Tässä tavissa oli vähän hiekkaa kuitenkin tässä myötäisellä. On no siinä karkeata laijassa. Jos se tuntuu, että se alkaa tuota sutimaan. Ei, sehän tuli nätisti. Sievästi tuli alas. Vähän parani, kun se tuota sateeli tuossa pyhän aikana niin pikkusen lunta, se ei tullut varmaan kuin muutama sentti, josko 2 senttiä, 3 senttiä tullut, vaan se tuon pahimman rypylän tasotti monelta tieltä nyt. Saaristahin on niin mahtavaa keli ajaa, ne saaritiet on kyllä niin hyvässä kunnossa kuin ollaan ja on. Mennään ne tietenkin liukkaaksi, mutta ne on tasa-asia, että sitä ei ole sitä rypylää ja jyttyytystä niin paljon. Ja merellähän on peili silleen ja jää ollut viikon ja siihen nyt satoi sen puhtaan lumeen. Niin eilen aamuna kun meni saareen, sai puhasta lunta myöten aijaa. Ne oli siinä meidän toisen auton jäljet, meni tietenkin. Mutta aivan oli koskematon lumi siellä. Muutama kelekan jälkeen meni. Ei tarkoitu, että mä droneen otan matkaa, vaan eihän mä aamulla kun kahvi aloin keittämään. 23,8 oli mittarissa, minä että en ala virittelemään sitä matkaa. Vähän turhan kuiva keli. Jalaka oikealle asennelle kaasuplokimelle, että se ei lipsaha tuota. Pölinä kävi. Semmonen homma oli tällä kertaa.